Olen 50-vuotias, kivan näköinen ja kokematon mies. Etsin seuraa 20 plus miehistä. Paikka on. No Kale tässä, moi. Mitä äiti? Asuuks isä vielä siinä osoitteessa, mikä mulla on? Ai jaa. Hei. Moi. Tuu sisään. Voinko mä ottaa yhden leivän? Tää? Joo, tietysti joo. Tiedätkö, kuka mä oon? Joo. Tiedän. Mitä sä haluaisit tehdä? No jutella. Joo, tietysti joo. Nää nyt on vähän tällaisia.
Mistä sä tiesit, minkä näköinen mä oon? Arvasit. Arvasit? Moi moi, Tero. Kuka siellä oli? Mitä sä haluut? Rahaa ei ole.